Hyvää iltaa, oululaiset. Minä olen Karri Oikarinen, olen kaupunginjohtajan erityisavustaja ja vieressäni on kaupunginjohtaja Päivi Laajala. Nyt on maanantai 16.3. kello on kohta 9 ja on ollut erikoinen päivä Oulussa ja Suomessa. Ja käymme nyt tässä videolla nopeasti läpi asioita. Mikä on tilanne koronaviruksen suhteen ja kaupungin valmistautumisen ja tekemisen suhteen juuri tällä hetkellä? Kaupunginjohtaja Päivi Laajala. Mikä on viruksen tilanne tai koronavirustilanne Oulussa sairastumisten ja muun suhteen? Kaupunginhallitukselle terveysjohtaja Jorma Mäkitalo antoi tänä iltana tilannekuvan. Hän kertoi, miltä koronavirus tällä hetkellä Oulussa näyttää. Ja sen mukaan Pohjois-Pohjanmaalla on vahvistettu 27 tartuntaa ja 2 uutta viimeisen päivystyksen jälkeen. Eli tästä voi päätellä sinänsä, että tilanne ei ole vielä mitenkään erityisen huolestuttava. Eli olemme kovasti ajan tasalla, mikä on tämänhetkinen tilanne. No, tuossa iltapäivän päätteeksi valtioneuvosto yhdessä presidentin kanssa ilmoitti, että Suomi on poikkeusoloissa. Ja aika moni on varmaan huomannut, että monenlaisia kaikkiaan 19 kohtaa siitä, mitä Suomessa seuraavaksi tapahtuu, on julkaistu tuossa tiedotustilaisuudessa. Mitä nämä poikkeusolot nyt tarkoittavat Oulun kaupungin kannalta? Käytännössä se tarkoittaa, että kaikki ne suositukset, mitkä kaupunki on antanut, niin ne ovat muuttuneet nyt määräyksiksi. Eli maan hallitus huomenna tulee antamaan valmiuslainsäädäntöön liittyvän asetuksen ja sen myötä tilanne muuttuu niin kuin, huomattavasti niin kuin määräävämmäksi kuin mitä se tähän mennessä on ollut. Varmaan kouluasiat kiinnostavat oululaisia aika paljon. Nyt on linjattu, että keskiviikkona ovat koulurakennukset kiinni, opetus jatkuu etänä. Miten Oulun kaupunki valmistautuu siihen? Kaupunki teki jo päätöksen lukiokoulutuksen osalta etäopetuksen käynnistämisestä ja totta kai saman tien koko ajan varauduttiin siihen, että näin tulee käymään myös perusopetuksen osalta. Eli meillä on valmius toteuttaa tämä päätös, minkä hallitus on nyt linjannut ja työ on alkanut tänä päivänä. Tietysti tuossa linjauksessa oli sitten tiettyjä erityiskohtia, jotka täytyy ottaa huomioon, mutta käytännössä perusopetus siirtyy etäkoulutukseen. No, yksi näistä kohdista tässä valtioneuvoston listassa on, että kokoontumiset rajoitetaan 10 henkeen, julkiset kokoontumiset. Kaupungin merkittävät toimielimet, eli valtuusto, hallitus ja lautakunnat ovat laajempia kuin sen 10 henkeä. Miten näissä asioissa toimitaan? Tämän viikon kokoukset on peruttu, eli se peruutus on tapahtunut tänä iltana. Eli lautakuntien johtokuntien kokoukset ja valtuuston puheenjohtaja on linjannut, että valtuuston kokous myös perutaan. Mutta me tietysti selvitämme tarkemmin nyt, että mitä tämä julkinen kokous tarkoittaa, että mikä sen sanan julkisen takana on. Mutta tarkoitus on meidän ottaa etäkokous käyttöön, eli sähköiset kokoukset, jotta pystyttäisiin sitten pitämään kokoukset jatkossa ilman fyysistä kokoutumista. Yhdessä kohtaa, muistaakseni kohdassa 6, linjataan valtioneuvoston osalta, että aika moni paikka suljetaan myös Oulun kaupungissa. Siihen kuuluu museot ja teatterit, kulttuuritalot, liikuntapaikat. Näillä toimialoilla ja näissä paikoissa työskentelee paljon henkilökuntaa. Miten heidän suhteen toimitaan? Tänä iltana kaupungin hallitus päätti jo niin, että meillä on mahdollisuus viranhaltijat lomauttaa. Ja kun työsopimussuhteisilla päättyy, niin myös sitä kautta työn tekeminen päättyy, keskeytetään. Mutta totta kai me nyt selvitämme perusteellisemmin, että mitä virkoja ja mitä toimia tämä tilanne koskettaa ja arvioimme tätä tilannetta, mutta kuitenkin kun täällä on selvästi maan hallitus linjannut, että tietyt toiminnat suljetaan ja palveluja ei siellä järjestetä, niin meidän täytyy arvioida myös tämä, että onko kaikille kaupungin palveluksessa oleville henkilöille töitä
seuraavan kuukauden aikana. Eikö ole näin, että jos mennään valmiuslakiin tai tartuntalakiin puitteissa näissä päätöksissä, niin myös työntekijöiden toimeentuloon on ikään kuin työkaluja olemassa? Kyllä, ilman muuta, että nyt tämä on poikkeustilanne, ja jos tulee lomautetuksi tai työt loppuvat, niin sitten katsotaan, että minkälaiset korvaukset ovat sitten mahdollisia tietyn määräajan jälkeen, ja että siinä mielessä toimeentulo on turvattu tässä poikkeustilanteessa. No, tilanne elää koko ajan. Meilläkään ei tässä ole kaikkia varmastikaan mahdollisia tietoja saatavilla, emmekä kerkeä tässä nyt ihan jokaista asiaa käydä läpi, niin mistä kaupunkilaiset saavat lisää tietoja korona-asioista? Olemme korostaneet sitä, että ouka.fi/korona sivulla on tietoa tietysti itse tästä koronaviruksesta ja sen tilanteesta. Ja sitten sinne tulee nyt koko ajan lisää tiedotteita siitä, mitä tämä maan hallituksen linjaukset nyt Oulussa tarkoittavat. Eli suosittelen seuraamaan nyt ouka.fi/koronasivuja, hakemaan sieltä tietoa ja yritämme päivittää sitä parhaamme mukaan joka päivä. Vielä loppuun, kaupunginjohtaja Päivi Laajala, mikä on viestisi kaupunkilaisille? Me korostettiin tänään kaupunginhallituksen kokouksessakin sitä, että työtä tehdään niin kuin jokainen kunta Suomessa tällä hetkellä, niin maan hallituksen linjausten mukaisesti ja valmiuslain voimaan tultaessa tietysti muuttuu asiat määräyksiksi. Mutta että otamme rauhallisesti, tilanne ei kannata panikoitua, me tehdään asia kerrallaan, tiedotetaan siitä ja minä luotan siihen, että meillä on tämä työ turvallisissa käsissä ja asiantuntijat tekevät tätä työtä sitoutuneesti ja perusteellisesti. Eli rauhallisin mielin päivä kerrallaan ja niin kuin presidentti sanoi, otetaan fyysistä etäisyyttä, mutta ollaan henkisesti lähellä toisiamme. Kiitos kaupunginjohtaja Päivi Laajala. Pidetään huolta toisistamme.